Tänään vuorossa plukarikatsauksessa on IK Multimedian T-Rex Compressor. Tämä on IK Multimedian versio legendaarisesta Distressor-kompressorista, jossa jokainen modeista, eli näistä ratioista tässä, on aika uniikki, toimii uniikilla tavalla. Ja kaikista spessuin näistä on ehkä toi 10:1 ratio, joka jäljittelee optista kompressoria. Tästä löytyy aika lailla kaikki, mitä löytyy ihan siitä fyysisestä oikeastakin Distressorista, mutta tässä on sen lisäksi vielä joitakin asetuksia, mikä on tosi kiva olla, ja niitä on esimerkiksi tämä high pass ja low pass, nämä filterit, ja sitten tämä mix knob, eli tämä säädin, josta sitten voi tehdä niinku parallel, eli niinku rinnakkaiskompressori tyylistä säätöä, että 50% signaalista on niinku sitä puhdasta, tai siis kuivaa, ja 50% sitten tämän plukarin kompressoitua signaalia. Tämä kompressori on kyllä monipuolinen, mutta usein tätä käytetään, tai ainakin mä käytän tätä sellaisiin niin kuin rajumpiin juttuihin. Ei siis tule itsellä eka mieleen Distressor tai tämä kompressor silloin, kun kompressoidaan vaikka semmoista silkkisen pehmeitä lauluraitaa. Hyvä esimerkki Distressorin käytöstä on tämmöinen niin kuin rumputilan, eli rumpuhuoneen kompressointi. Ja tässä mulla on nyt Room Far-kanava, mitä mä kompressoin tällä. Eli kun siellä rumpuhuoneessa tai tilassa, kun on mikrofoneja, joka äänittää sitä tilaa, niin on monesti semmoista, joka on lähempänä rumpusettiä, ja sitten on nämä, joka on kauempana. Niin tää on nyt se kauempana oleva. Ja ilman tätä kompressoria se kuulostaa tältä. Ja tässä täytyy nyt muistaa myös se, että rumpuhuone harvoin kuulostaa oikeasti tuolta. Tätä on valmiiksi jo EQ-tettu, ja sitten myöskin balanssi on, kun tämä on ohjelmoitu nämä rummut tässä, niin balanssi on myös etukäteen valikoitu sillä lailla, että mä saan mahdollisimman paljon snarea virveliä tuohon huonekaikuun, koska se on se tapa, miten mä monesti itse tykkään käyttää noita tilamikrofoneja, että mä saan ison virvelikaijun. Ja tässä niin kuin kuultiinkin, niin toi virveli tulee todella lujaa ja aika semmoisena kirkkaana, napakkana, ja mä haluaisin enemmän tuoda vielä kuitenkin sitä niin kuin huone-soundia tähän kanavaan. Niin kuunnellaan vielä kerran siis ilman. Kovalla oleva virveli ja sitten kompressorin kanssa. Edelleen virveli kuuluu tosi lujaa, mutta mä siis kompressoin tätä niin lujaa, että se tuo esille kaiken sen niin kuin tilan soundin sieltä myös, ettei kuulu pelkästään kirkas virveli. Mennään ees taas vielä ilman ja sitten kompressorin kanssa. Mä katsoin, että tämän kanavan se piikkaus, eli se huippuäänen taso on itse asiassa sama molemmissa, mutta ilman kompressointia se on vaan se virveli, joka käy siellä. Käyköhän se nyt jossain -12 desibelissä. Ja sitten taas kompressorin kanssa se pysyy koko ajan lähempänä sitä -12 desibeliä. Eli se tuo kaikkea vaan niin kuin ylöspäin, mutta vaimentaa virveliä. Niin kuin huomaatte, kun tämä kompressori on päällä, niin toi gain reduction mittari tuossa kyykkää aika kovastikin. Kompressoi siis 12 desibeliä sitä signaalia. Mä tosiaan monesti käytän tätä rumpujen huonekanavalla, mutta myöskin sitten ihan niillä yksittäisillä rumpukanavilla, eli niin kuin joskus laitan virveliin ja tomeihin ja muihin. Ehkä joskus overheadeihinkin voi laittaa, jos haluaa niin kuin vaikka vaimentaa just virveliä overheadseissa, niin sitten voi laittaa tämän siihen, niin se tuo enemmän symbaaleita ja kaikkea siihen mukaan lisää ilman, että se virveli tulee liian kova ääniseksi. Ja sitten myös semmoisiin
rajumpiin lauluraitoihin, niin kuin huutoon, toimii kyllä. En ole kyllä hirveästi edes testannut niin kuin puhtaisiin lauluihin tätä. Et aika harvoin tulee kyllä mieleen, että laittaisin distressorin tosiaan puhtaisiin lauluihin. Tässä on hyviä ominaisuuksia, mitä mä en tässä nyt hirveästi käynyt edes läpi, mutta kaikki näiden peruskompressorisäätöjen lisäksi täällä on sitten erilaisia säröasetuksia, että kuinka paljon haluaa sitä niin kuin distressor-tyylistä säröä siihen mukaan, että distressorissahan on kyllä paljon väriä sillä, että tämä ei ole mikään puhdas kompressori. Sen takia tämä sopiikin tämmöisiin rajuihin juttuihin mun mielestä, että tulee sitä mukavaa säröä sinne, kun tätä puskee lujaa. Mikä on sun lemppari Distressor-plugari? Ja onko sä testannut tätä IK Multimedian versiota? Laita kommenttia tonne alle ja laita myös kommentti, jos sulla on joku plugari mielessä, minkä haluaisit, että mä katsastaisin. Nyt ei muuta kuin mukavia musahetkiä. Morjes!